Herätä! Herätä! Käske! Ei se mene mihinkään. Älä souda käsillä. Anna kädet hiljaa. Kädet hiljaa. Ja laukaten, laukaten, laukaten! Noin ja sitten oikealle. Laukata vaan. Noin. Katse portteen. Jalat kiinni, käsi eteen. Käsi eteen. Ja jatka. Liiku. Noin, katso. Katso. Suorista. Kevyet kädet. Noin ja jatka. Kantapäätä poli alas. Nyt se alkoi vasta herätä. Suoristus. Käsi eteen. No niin. Sieltä kuului pieni tuskanparahdus, mutta se... Kannustaa hevosen yli. Joo, mutta kuitenkin niin hevonen teki sen tarvittavan korjauksen siinä. Eli se otti sen lyhyen askeleen. Se olisi ollut siinä rajoilla, että se olisi tullut 6 askeleella. Joo. Mutta sama juttu kuin Ellalla, siis nukkuvalla hevosella ei pidä ratsastaa. Joo, just. Herättää. Ja se